Ja kauniin punainen, punavalkoinen 52 mallinen Ford Anglia, jonka ennätys on 10.35. Ajoi tänään 0,1 sekunnin päähän siitä. Ja Jouko Hakkarainen paras aika syntyi tänään 10.04. 0,04. On vielä matkaa 9 sekunnin rajaan. Ja nyt se nähdään. Motown Missile, number 1. Kunnon ärinää myöskin auto pitää, en tiedä käykö se sitten aivan viimeisen päälle. Ja SM-finaalissa yhteislähdöllä liikkeelle lähteneet ovat tässä palaamassa stripillä. Jouko Hakkarainen voittajana ajallaan 10.12. Atso Vuorimaa jäi Angliallaan kakkoseksi ajalla 10.56. Jouko Hakkaraisen ajokki on Otso Bremerin viimevuotinen SM-voittaja-ajo.